Ja särki on se tosiaan kieltämättä paras ja se on toiminut tehokkaasti, se on kova magneetti. Lupamerkki. Ja sen lisäksi sitten tietysti voimassa oleva kalastuskortti. Rapuja ihan hyvin. Tervetuloa. Kiitos. Tää on jo. Mitähän tää olisi? Tää on joku semmonen 14 senttinen ja tulema pieni ja niin. Mä aloin miettimään tätä tästä. Siihen tuli niin paljon työkaluja siihen pöytään. Ei kun ne tuli meille. Ne on vaan niin. Miten pieni kalon virtaus. Mä oon syönyt vasta kahdeksan.